Riittääkö yksi tynnyri? Ei. Paljonko se oletettavasti? 300-400 litraa. Joo, just. Se on yksi. Nyt se rupeaa vasta tulemaan. Joo. Nyt. Tänään olisi kyllä leffata. Paljon kello? Joo, tuo on terve. Nyt on oikein. Pidä melkein ehdin sanoa. Minäkin on varmaan aika pois, kun ollaan koko aamulla pistetty kello 10 soimaan. Joo. Kuumaa terveä. Joo, kiva. Joo. Kaikki pois. Ja kurnat No mitä siitä etupäässä niin valmistetaan? Viskiä vai taivassa? Kannattaa laittaa YouTubeen. No minä teen YouTubea juurikin tässä näin. Ootte nähneet tuuriohjelman, se on tää tarjoushaukka. Ootteko nähneet? Joo. Tässä tarjoushaukka haluaa nyt tervakasteen sitten kaikkien läsnä ollessa, niin nyt se suoritetaan. Näin, tervahaukasta tehdään nokiotta ja kieli ulos. Tervahaukasta. Näin. Vuorokauden maittaa. Tästä lähtien. Kaljaa! Kaljaa!